Morjes kaikki, tässä Ville. Sarjamurhaajalla tarkoitetaan sellaista ihmistä, joka syyllistyy kahteen tai useampaan henkirikokseen niin, että näiden tekojen välillä on selvä tauko. Aina kun puhutaan tästä hirvittävästä ilmiöstä, täytyy korostaa, että useampien henkirikosten tekeminen on erittäin harvinainen ilmiö. Eri arvioiden mukaan vain noin 1% henkirikoksista on sellaisten ihmisten tekemiä, jotka on tehnyt useamman henkirikoksen. Erään laskelman mukaan jopa sarjamurhaajista on tunnetussa Yhdysvalloissa sarjamurhaajan uhriksi joutumisen todennäköisyys on 1:645 000, eli se on erittäin erittäin harvinaista. Mediassa, viihteessä ja true crimeissa me kuullaan näitä tarinoita jatkuvasti, minkä takia meille syntyy helposti semmoinen illuusio, että nämä olisi yleisempiä kuin mitä ne oikeasti on. Oikeasti tätä kuolinsyytä ei kuitenkaan tarvitse kauheasti pelätä, sillä on satoja kertoja todennäköisempää kuolla vaikkapa liikenneonnettomuuteen tai sydän- ja verisuonitautiin. Yleisesti ottaen myös maailman historiassa henkirikosten määrä on koko ajan mennyt alaspäin. Tällä videolla me tutustutaan niihin harvoihin suomalaisiin keisseihin, joissa yksi ihminen on surmannut 3 tai enemmän ihmistä. Nämä suomalaiset tapaukset on yllättävän moninaisia. Tekijät ja tekotavat on varsin erilaisia. Tämä lista ei tietenkään ole täydellinen, koska se perustuu julkisiin lähteisiin. Osa rikoksistahan jää aina selvittämättä ja poliisin tieto on tulematta. Tämän listan tapaukset on järjestetty kuollon uhrien määrän mukaan. Sellaisia tapauksia, joissa uhreja on ollut 3, oli enemmän kuin mitä tälle listalle mahtuu, eli osa keisseistä jäi pois. Tällä listalla esiteltyjen ihmisten teot on äärimmäisen vastenmielisiä ja tuomittavia, enkä mä halua mässäillä niiden yksityiskohdilla. Kaikki sympatiat on uhrien ja heidän läheistensä puolella. Joka tapauksessa mä ajattelen, että myös ihmisluonnon synkemmistä puolista on tärkeää pystyä puhumaan avoimesti. Tää on muuten myös täällä mun kanavalla vuoden 2023 ensimmäinen video, eli hyvää uutta vuotta just sulle. Teepä heti näin vuoden alkuun sun vuodesta vähän sen parempi ja tilaa tää mun YouTube-kanava. Mä tuun tänä vuonna julkaisemaan enemmän ja parempia videoita kuin koskaan aikaisemmin, eli viimeistään tässä vaiheessa kannattaa lähteä tälle matkalle mukaan. Ennen kuin mennään tähän listalle, mä sanon myös sen verran, että tämän videon sisältö on aika rankkaa, eli tää video ei välttämättä sovi kaikista herkimmille ja nuorimmille katsojille. Etene omalla vastuulla. Mutta tässä tulee uhrimäärässä mitattuna 10 Suomen pahinta sarjamurhaajaa. Vuonna 1964 Tampereella herätti kauhua henkirikosten sarja, joka oli Suomessa täysin poikkeuksellinen. Vain 1.5 vuoden sisään 3 eri kauppiasta löydettiin surmattuna, heistä 2 omasta liikkeestään ja 1 Volkswagen Kleinbussinsa sisältä. Kauppiaat oli kaikki murhattu samalla tyylillä, eli jokainen oli kuollut päähän kohdistuneeseen iskuun ja jokaiselta oli viety omaisuutta. Tapausten poliisitutkinta oli erittäin laaja ja kerrotaan haastatelleen 1000 ihmisiä. Seuraavan vuoden puolella tammikuussa 1965 yhden miehen kohdalla alkoi herätä voimakas epäilys. 38-vuotias ylöjärveläinen kirvesmies Arne Laakso oli ostanut perheelleen poikkeuksellisen ylellisiä lahjoja, joihin hänen tulotasollaan ei pitäisi olla varaa. Epäilyttävästi yksi näistä uhreista oli surmattu ja ryöstetty juuri ennen joulua. Kun poliisi teki kotietsinnän Laakson kotiin, autotalli oli lukittuna. Poliisi meni sisälle ja autotalli oli aivan sotkun peitossa, romuja lojui ympäriinsä ja siellä täällä oli haisevia mädäntyneitä perunoita. Yksi vanerilaatikko herätti poliisien huomion, koska sen päälle oli selvästi roiskunut verta. Veressä oli kiinni hiustuppoja. Tää veri ja hiukset paljastuivat kuuluvan sille uhrille, joka löydettiin kuolleena autostaan. Laakso oli ostanut tältä kauppialta kalliin television ja kun kauppias toimitti sitä kotiin, hän oli surmannut kauppiaan autotallissa kirveellä. Kiinni jäätyään Laakso kertoi tehneensä nämä surmateot hetken mielijohteesta. Se tuntui kuulemma siinä hetkessä hyvältä rahan saantikeinolta.
Kesällä 1971 henkirikosten sarjan tehnyt Ensio Koivunen tunnetaan tekotavan takia lempinimellä Häkä-Enska. Hän nimittäin murhasi pakokaasulla 3 naispuolista liftaajaa. Tapausta alettiin tutkia 21. elokuuta vuonna 1971, kun Hyvinkään Ridasjärven sorakuopalta löydettiin 2 17-vuotiaan tytön ruumiit. Tekijä oli huolimattomasti heitellyt uhriensa omaisuutta pitkin tien vartta. Yhdestä tien varressa olevasta valokuvasta poliisi löysi kaivinkoneen kuljettaja Ensio Koivusen sormenjäljet. Mies otettiin kiinni ja häneen saatiin yhdistettyä myös 3. 23-vuotiaan nuoren naisen aiempi murha. Naisen ruumis oli löydetty elokuussa Inkoosta metsäkuopasta. Tämä mies oli ottanut naisia kyytiinsä vanhalla vuoden 1967 Amerikan raudalla ja pahoinpitelyn jälkeen hän oli tukehduttanut heidät autonsa sisälle pakokaasulla. Ensio Koivunen vaikutti olevan persoonallisuudeltaan klassinen psykopaatti, joka ei nähnyt omassa toiminnassaan mitään vikaa. Näillä teoilla oli lisäksi seksuaalinen motiivi. Tämän tapauksen oikeudenkäyntiä on muuten kuvailtu paikoittain jopa sirkusmaiseksi. Se sai paljon mediahuomiota ja yhdessä vaiheessa oikeussaliin yritti jopa päästä sisään selvänäkijä, joka kertoi nähneensä murhaajan unessa. Tuomari suuttui ja ajoi tämän selvänäkijän pihalle. Vuonna 1969 syntyneellä Esa Åkerlundilla on rankka rikoshistoria. Hän istuu parhaillaan vankilassa 15 vuoden vankilatuomiota, jonka hän sai ammuttuaan kuoliaaksi 3 ihmistä heinäkuussa 2010 Porvoon McDonald'sin autokaistalla. Åkerlund oli mennyt haastamaan riitaa 3 miehen kanssa auton moottorin tehosta ja koittanut pummata heiltä tulta. Sanaharkka johti lopulta kylmäveriseen henkirikokseen, jossa Åkerlund ampui miehet teloitustyyliin. 2 miestä kuoli tapahtumapaikalle ja 3 sairaalaan. Tekoyönä Åkerlund oli käyttänyt alkoholia ja bensodiazepiineja. Pysäyttävää tässä tapauksessa on, että surmateko tapahtui vain reilu 1,5 vuotta sen jälkeen, kun Åkerlund oli vapautunut elinkautisesta tuomiosta vankilasta. Vuonna 1995 hän oli nimittäin surmannut entisen vaimonsa Pernajalla ja samalla haavoittanut vaimonsa veljää ja tämän naisystävää. Silloin tuomio oli langetettu murhasta, 2 tapon yrityksestä, ampuma-aserikoksesta, uhkauksista, törkeästä pahoinpitelystä ja vapauden riistosta. Kun tämä Porvoon kansainvälistäkin huomiota kerännyt joukkoampuminen tapahtui, erityisesti Yhdysvalloissa ihmeteltiin sitä, miten murhasta ja 2 tapon yrityksestä tuomittu vaarallinen vanki voitiin päästä vapauteen vain 15 vuoden vankeuden jälkeen. Nykyisestä tuomiostaan mies on valittanut 2010-luvun alkupuolella hovioikeuteen, mutta hovioikeus katsoi hänen olevan erityisen vaarallinen toisen ihmisen hengelle, terveydelle ja vapaudelle ja päätyi siihen, että tuomio on istuttava vankilassa loppuun. Åkerlundin vankilatuomio kestää kesään 2025 asti. Vuonna 1990-luvun loppupuolella huumeliikaa pyörittänyt rikollinen Raimo Andersson sanoi Maikkarin harvinaisessa haastattelussa, että rikollinen elämä on yhtä helvettiä. Andersson viittasi luultavasti ainakin siihen, että rikospiireissä joutuu jatkuvasti pelkäämään oman ja läheistensä hengen puolesta. Vuonna 2018 rikollispomo löydettiin surmattuna omasta kodistaan. Tekijäksi paljastui toinen pitkän linjan vaarallinen rikollinen velimatti Huohvanainen, joka oli tehnyt tämän surmateon erittäin raaalla tavalla. Hän oli käyttänyt apuna muun muassa turvakenkiä ja tupakan sytytintä. Koko surmateko oli kestänyt 1,5 tuntia. Taustalla oli kostea ilta ravintolassa, joka kääntyi miehen kotona riidaksi. Huohvanainen sai tästä teostaan elinkautisen. Tämä oli kuitenkin hänellä jo 4. surmateko. Vuonna 1999 hän oli saanut ensimmäisen elinkautisen kolmoismurhasta. Veljensä kanssa hän oli ampunut 2 miestä liiketilassa Vantaalla päähän kohdistuneella revolverin laukauksella. Pakomatkalla hän oli ampunut vielä 3. miestä. Lempinimellä Metsuri tunnettua Huovanaista pidetään nykyään yhtenä Suomen vaarallisimmista vangeista.
Oulussa 1965 syntynyt Mikael Penttilä tunnetaan mediassa sarjakuristajana. Hän on syyllistynyt yhteensä 4 henkirikokseen. Penttilä syyllistyi varkauksiin ja väkivaltarikokseen jo 80-luvulla joutuen 16-vuotiaana Keravan nuorisovankilaan. Ensimmäisen surmansa hän teki 20-vuotiaana kuristaessaan oman 48-vuotiaan äitinsä heidän yhteisessä asunnossa. Tämä rikos jäi aluksi selvittämättä ja jo seuraavana vuonna Penttilä kaappasi 2 12-vuotiasta tyttöä tehden heille silmitöntä väkivaltaa ja kuristaen toisen heistä vyöllä kuoliaksi. Näistä 2 surmateostaan tappaja sai lopulta vain 7 vankeustuomion ja toukokuussa 1992 hän pääsi ehdonalaiseen vapauteen. Heti vapautumistaan seuraavana vuonna hän kuristi kankaisella vyöllä kuoliaaksi 42-vuotiaan puolitutun naisen mummonsa asunnossa Kempeleessä. Tästä teosta hän sai jo yli 10 vankeusrangaistuksen ja pääsi koevapauteen vasta vuonna 2008. Tuolloin tehtiin vaarallisuusselvitys, jonka mukaan Penttilä ei olisi valmis siviilielämään. Tämä olikin aivan totta, nimittäin seuraavasta vuodesta 2009 eteenpäin Penttilä syyllistyi lukuisiin kuristamisiin, pahoinpitelyihin ja törkeään raiskaukseen. Useiden väkivaltarikosten ja lyhyempien vankilapätkien jälkeen huhtikuussa 2018 hän syyllistyi 4. henkirikokseensa, kun hän kuristi Helsingissä 52-vuotiaan prostituoidun. Huhtikuussa 2020 mies tuomittiin elinkautiseen vankeuteen. Matkan varrella tämän sarjakuristajan mieltä on yritetty ymmärtää paremmin ja hänelle on tehty useampi mielentilatutkimus. Niistä piirtyy kuva persoonallisuudeltaan vakavasti häiriintyneestä ihmisestä, jonka kehityksessä asiat on mennyt murrosiästä saakka monella tavalla pieleen. Hänen persoonallisuutensa täyttää psykopatian kriteerit ja kuristaminen liittyy hänellä parafiliaan eli seksuaaliseen kohdehäiriöön. Vuonna 2014 Suomea kohauttivat niin sanotut Oulun lapsisurmat. Kesäkuussa Oulun poliisi sai ilmoituksen, että kaupungin keskustan kerrostalon kellarista oli löytynyt haisevia paketteja. Poliisi lähti tutkimaan tilannetta ja heidän järkytyksekseen he löysivät paketeista 5 lapsen ruumiit. Vauvojen äiti eli 35-vuotias Kaisa Vornanen Karaduman pidätettiin epäiltynä 5 taposta ja hautarauhan rikkomisesta. Lopulta kesäkuussa 2015 nainen tuomittiin elinkautiseen vankeuteen 5 murhasta ja hautarauhan rikkomisesta. Tutkinnassa kävi ilmi, että nämä lapset oli syntynyt hänelle vuosiin 2005 ja 2013 välillä eri asunnoissa. Nainen oli syyttäjän kuvauksen mukaan tehnyt niin, että hän oli synnyttänyt nämä lapset yleensä kotinsa kylpytiloissa, sitten paketoinut heidät muovipusseihin ja sankoon ja vienyt kellariin. Raskauksistaan hän oli kertonut pelkästään läheisilleen ja oli sitten väittänyt niiden päättyneen aina keskenmenoon. Mielentilatutkimuksen perusteella nainen oli tekojensa aikana syyntakeinen ja hän joutui vankilaan elinkautiseen. Mieleltään terve hän ei kuitenkaan ollut, vaan hänen persoonallisuutensa todettiin olevan häiriintynyt ja hänen kykynsä säädellä tunteita oli heikentynyt. Elokuussa 1980 poliisi saapui itähelsinkiläiseen asuntoon, jossa perheen isän tiedettiin olevan väkivaltainen ja jossa usein siemailtiin viinaa. Poliisia vastassa oli 37-vuotias mies Ismo Junni, joka näytti poliisille vaatehuoneessa olevan kuolleen vaimonsa ruumiin. Ruumis oli osittain mattoon kääritty ja siltä puuttui 1 etuhammas. Poliisi ei päätynyt epäilemään tässä asiassa mitään erikoista, vaan päätteli, että nainen oli kaatunut humalassa. Sitten 10 myöhemmin vuonna 1990 Junnin täysi-ikäiseksi kasvanut poika yllättäen soitti hätäkeskukseen. Hän pyysi poliisia tutkimaan uudelleen äitinsä kuoleman, sillä hän epäili sen olevan rikos. Paljastui, että koko tuon illan ajan mies oli pahoinpidellyt vaimoaan. Lapset oli vaatinut isänsä lopettamaan. Lopulta uusissa kuulusteluissa Junni myönsi aiheuttaneensa vaimonsa kuoleman ja irrottaneensa tältä hampaan.
siinä ei kuitenkaan ollut vielä kaikki. Helsingin Kivinokassa oli 1980-luvun puolen välin jälkeen sattunut poikkeuksellisen paljon mökki- ja varastopaloja. Nyt poliisikuulusteluissa mies paljasti omaehtoisesti olleensa näiden takana. Vuosien 1986 ja 1988 välillä hän oli surmannut yhteensä 4 ryyppykaveriaan ja polttanut heidät mökkien sisälle. Näiden surmatöiden motiiviksi todettiin pahasti alkoholisoituneiden miesten välinen riitely. Yksi tunnettu sarjamurhaajien alalaji on semmoinen, jossa hoitoalalla työskentelevät ihmiset surmaa hoidettaviaan. Tähän luokkaan kuuluu sekä hoitajia että lääkäreitä. Suomessa tällainen tapaus kävi ilmi, kun poliisi vangitsi maaliskuussa 2009 myrkkyhoitajana tunnetun Aino Nykop-Kosken, jonka nykyinen nimi on Ann-Maria Mylgren. Vuonna 1950 syntynyt nainen työskenteli perushoitajana. Vuosien 2004 ja 2009 välillä hän murhasi myrkyttämällä yhteensä 5 iäkästä potilastaan ja yritti murhata useita muitakin. Tekotapana hänellä oli muun muassa se, että hän valmisti potilaalle jugurttiannoksen, johon hän sekoitti tappavan koktailin hengenvaarallisia lääkkeitä. Naisen hallusta takavarikoitiin 1800 huumaavaa lääkettä. Mielentilatutkimuksessa todettiin, että naisella on antisosiaalinen persoonallisuushäiriö, johon liittyi psykopaattisia piirteitä. Hänellä todettiin olevan runsas valehtelutaipumus ja että hän on poikkeuksellisen hyvä manipuloimaan toisia ihmisiä näennäisen ystävällisellä ja miellyttävällä käytöksellä. Yksi tutkinnassa mukana ollut poliisi on todennut, että nainen halusi asettua Jumalan asemaan ja päättää muiden ihmisten elämästä ja kuolemasta. Vuonna 2020 Mylgren haki vapautta istuttuaan 12 vuotta, mutta oikeus katsoi, että hänen tulee istua tuomiotaan selvästi pidempään kuin tämä vähimmäisaika. Mukana päätöksessä oli psykiatrisen vankisairaalan lausunto, jonka mukaan naisen riski syyllistyä uusiin väkivaltarikoksiin on korkea. Eileen Wuornos poikkeaa muista henkilöistä tällä listalla, koska hän on Amerikan suomalainen ja asui koko elämänsä ja teki kamalat tekonsa Yhdysvalloissa. Vahvojen suomalaisten sukujuurien takia mä halusin kuitenkin hänet tälle listalle sisällyttää. Eileenin suku oli kotoisin Oulusta, josta he olivat muuttaneet aikanaan Michiganiin työskentelemään kaivoksille. Hän ei koskaan tutustunut isäänsä, joka sairasti vakavaa skitsofreniaa sekä oli tuomittu lapseen kohdistuvassa seksuaaliväkivallasta ja murhasta. Teiniäiti Diane jätti Eileenin ja tämän veljen Amerikan suomalaisten isovanhempien Laurin ja Brittan kasvatettavaksi. Eileenin lapsuus oli hyvin epävakaata, hän joutui väkivallan uhriksi ja jo 11-vuotiaana hän alkoi harrastaa seksiä kumppanien kanssa saadakseen ruokaa, tupakkaa ja huumeita. Raskaaksi hän tuli jo 15-vuotiaana, kun hänen isoisänsä ystävä raiskasi hänet. Hän synnytti lapsen ja se annettiin adoptoitavaksi. Lopulta isoisä karkotti sitten 15-vuotiaan Eileenin kotoa ja hän eleli metsässä, nukkui autossa, liftaili ja myi seksiä. Hän syyllistyi monenlaisiin tappeluihin ja rikoksiin, kunnes sitten vuosina 1989 ja 90 hän murhasi 7 miestä vain 12 kuukauden aikana. Kaikki nämä uhrit oli keski-ikäisiä ja vanhempia miehiä. Nainen itse on väittänyt, että ensimmäinen uhri oli yrittänyt raiskata hänet, joten tuo tappo oli itsepuolustusta. Tämän jälkeen naisen viha kuitenkin kasvoi, hän muuttui holtittomaksi ja hän päätyi ampumaan miehiä matalalla kynnyksellä. Wuornos tuomittiin Floridassa kuolemaan ja lokakuun 9. päivänä vuonna 2002 hän sai myrkkyruiskeen. Naisen viimeiset sanat oli oudot. Hän totesi, haluaisin vain sanoa, että purjehdin kallion kanssa ja tulen takaisin Jeesuksen kanssa, kuten Independence Day-elokuvassa. Kesäkuun 6. päivänä suuri emoalus ja kaikki. Tulen takaisin, tulen takaisin.
Uhriluvun perusteella tiettävästi Suomen historian pahin sarjamurhaaja on ollut 1800-luvun alkupuoliskolla vaikuttanut hämäläinen renki Juhani Aatamin poika. Hänen tiedetään tappaneen vuonna 1849 loka- ja marraskuun aikana yhteensä 12 ihmistä Etelä-Suomessa. Paitsi että Juhani oli Suomen pahin, häntä on kutsuttu myös Suomen ensimmäiseksi sarjamurhaajaksi. Koska mä oon tehnyt Juhani Aatamin pojasta kokonaisen oman videonsa, mä en nyt tässä yhteydessä kerro hänestä sen enempää. Seuraavaksi mä rohkaisenkin sua tsekkaamaan ton videon, jossa mä kerron vähän tarkemmin Juhani Aatamin pojan teoista ja pohditaan sitä, mikä sai hänet syyllistymään niin kamaliin tekoihin. Juhani Aatamin pojan elämä on selkeä osoitus siitä, miten ihmiset ei tämmöisiin tekoihin yleensä päädy sattumalta, vaan elämässä on monta asiaa ehtinyt mennä pieleen. Paras tapa estää ihmisten päätyminen tämmöisiin tekoihin on hyvin varhaisessa vaiheessa tukea ja auttaa ennaltaehkäisevästi. Alright, tässä tuli uhrilukujen perusteella 10 pahinta sarjamurhaajaa Suomen historiasta. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla sulta tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä video ja aihe sussa herätti. Entä onko jotain, mitä mä jätin tällä videolla kertomatta, joka sun mielestä olisi myös hyvä nostaa esille tähän aiheeseen liittyen? Käydään tuolla videon kommenttikentässä rakentavaa ja kriittistäkin keskustelua. Mutta jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmisen peukkua pystyyn ja muista tosiaan tilata tämän mun YouTube-kanava, jos sä et ole sitä vielä tehnyt, mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.